On taas kotikirkon kanavan aika ja minun nimeni on Panu Malkasilta ja tämä on Alajärven seurakunnan ohjelma. Tässä jaksossa meillä on vieraana projektityöntekijä Esko Mäkisoini sekä Mikko Koppelo-Mäki, joka toimi vapaaehtoisena tuolla viime kesän kansanlähetyspäivillä Ryttylässä. Mutta ennen kuin mennään näihin haastatteluihin, niin otetaan tähän alkuun pieni haarattaus. Luen ensimmäisestä kirjeestä korintilaisille luvusta 2. Kun tulin luoksenne, veljet, en julistanut Jumalan salaisuutta teille suuremmoisen puhetaidon tai viisauden keinoin. En halunnut tietää teidän luonanne mistään muusta kuin Jeesuksesta Kristuksesta, en muusta kuin ristiinnaulitusta Kristuksesta. Te näitte minut hyvin heikkona, hyvin arkana ja pelokkaana. Puheeni ja julistukseni ei pyrkinyt vakuuttamaan viisaudellaan, vaan ilmensi Jumalan hengen voimaan, jotta teidän uskonne ei perustuisi ihmisten viisauteen, vaan Jumalan voimaan. Olen saanut jokin aika sitten kaivaa esille vanhan filmikamera ja olen kuvannut sillä. Ja jokaisen kuvaan keskittyy jotenkin erityisellä tarkkaavaisuudella, kun jokainen kuva maksaa. Mutta sitten kun on laukasinta painanut, niin asialle ei voi tehdä enää mitään. Se kuva oli ja meni. Ei voi painaa roskakurinäppäintä ja ottaa uutta kuvaa ja yrittää uudestaan, vaan se oli siinä. Filmille valottu se kuva, mikä sieltä tuli. Ja se on ollut hirveän vapauttavaa, että sai antaa sille kuvalle kaikkensa, sai tehdä parhaansa ja se oli siinä. Ja saa jättää sen kuvan kehittäjän käsiin. Monesti kun me ihmiset ollaan saatu antaa oma panos Jumalan valtakunnan työssä, niin monesti me jäädään surkuttelemaan, että ei se ollut yhtään semmoinen kuin mitä oli suunnitellut tai halunnut. Et kun olisi halunnut vakuuttaa ihmiset suuremmoisella puhetaidolla tai viisauden keinolla, että kuinka hyvä ja rakastava Jumala meillä on. Kun meillä on Jumala, joka on lähettänyt oman poikansa sovittamaan tämän maailman syntejä. Ja mä olisin halunnut koko maailman vakuuttaa siitä. Mutta eihän tästä tullut yhtään mitään tästä mun jutusta. Mutta mitä jos se sun palvelutehtävä oli just semmoinen, mitä Jumala itse siihen hetkeen halusi ja tarkoitti? Mitä jos se palvelutehtävä oli just sellainen, joka parhaalla mahdollisella tavalla ilmensi hengen voimaa? Vaikka susta itsestä tuntui siinä, että ei tästä tule yhtään mitään. Kaikki ihmiset saattoi nähdä sut heikkona, arkana ja pelokkaana. Mutta jos se oli just semmoinen, mitä Jumala tarkoitti. Eli kun sä oot saanut sen oman kuvan otettua, niin mä uskon, että sä voit jättää sen rauhassa kehittäjän käsiin. Koska tää on Jumalan työtä, jota sä saat olla tekemässä. Jumalan kutsumana. Ja Jumala ei kutsuaan kadu. No toinen pointti, mistä tämä filmikuvaaminen on muistuttanut, on se, että mitä jos vaan yksi kuva onnistuu? Että kun näkee ne kuvat ensimmäistä kertaa, niin näkeekö 35 huonoa kuvaa, että eihän tästä tullut yhtään mitään, nämä on ihan hirveän näköisiä, vai näkeekö kiitollisena sen yhden hyvän, että vau, tästä tuli aika hieno. Ja on ollut valmis maksamaan sen koko rullahinnan sen yhden kuvan edestä. Että kyllä, tämä kannatti maksaa tämä hinta, että sai tämän kuvan niin kuin muistoihinsa. Helppo on ajatella, että no ei Jumala on mua siunannut. Että kun mulla on elämässä nämä 35 huonoa kuvaa.
Mutta mitä jos ajatteliakin niin, että Jumala on mua siunannut, mulla on tämä yksi hyvä kuva. Ja toivottavasti niitä voisi olla paljon enemmänkin, mutta pointtina se, että saa olla kiitollinen siitä yhdestä hyvästä, niin mitä jos käykin niin, että rupeaa näkemään jotain hyvää niissä 35 muussa, mikä ei ensi katsomalta näyttänytkään niin hyvältä, että no on tässäkin, on tämäkin oikeastaan omalla tavallaan aika hieno, että kyllä tämäkin kannattaa säästää. Ja tästä kuvasta, tästä mä opin jotain tärkeää, että kyllä tämäkin kannatti ottaa tämäkin kuva ja niin edespäin. Se yksi kuva, että kiitos Jumala tästä ja kiitos noista muistakin, joista mä sain ottaa opikseni. Ja kun on nämä 35 huonoa kuvaa, niin auta Jumala tässä ja auta tossa. Me saadaan viedä ne huolet ja murheet Jumalalle. Ja mitä jos ne kääntyykin todellakin hyväksi? Saattakaa aina se, mitä tarvitsette. Rukoillen, anoen, kiittäen Jumalan tietoa. Silloin Jumalan rauha, joka ylittää kaiken ymmärryksen, varjelee teidän sydämenne, jotta pysytte Jeesuksessa, Kristuksessa. Et jos se onkin hyvä kuva, on se, että sä saat olla ja uskoa Jeesukseen, saat turvata elämäsi Jeesukseen, niin jospa Jumalan siunaus näkyy niissä muissakin kuvissa. Aina ei näy. Joskus joku kuva ei tarkemmallakaan katsomisella muutu hyväksi. Mutta Jumala on sun kanssa jokaisessa sun elämänhetkessä. Jumala, rakas taivaallinen, kiitos siitä, että sä oot meitä niin paljon rakastanut. Kiitos, että sä oot antanut ainoa poikas kuolemaan meidän syntien puolesta. Kun meillä on ne 35 huonoa kuvaa elämässä, niin auta niissä meidän elämän haasteissa. Ja kiitos siitä hyvästä, tai niistä monesta hyvästä asiasta, mitä sä oot meidän elämään suonut ja millä sä oot meitä siunannut. Kiitos siitä, että sä voit meidän palvelutehtävää, mistä itse ei nähdä, että oliko siinä mitään hyvää, niin sä voit sitäkin käyttää. Kiitos, että meitä rakastat. Jeesuksen nimessä, aamen. Seuraavaksi haastattelussa projektityöntekijä Esko Mäkisoini. Esko Mäkisoini, miten sun kansanlähetyspäivät on mennyt? No kiitos, juhlat on mennyt hyvin. Me tultiin tänne viikko etuajassa, kun olin tuossa vastuussa tämän talkooleirin vetämisestä yhdellä osalla. Että siinä hakattiin ensimmäinen viikko kiiloja maahan ja pysyteltiin näitä pikkutelttoja. Se oli hyvä tapahtuma sekin. Oli hyvä yhteishenki ja se oli positiivinen juttu oli se, että oli tosi paljon nuoria tällä kertaa talkoissa. Siinä meillä meni ensin maanantaista perjantaihin. Sitten oli semmoinen pieni henkilökohtainen takaisku, että iski hammassärky. Ja toi piti käydä tuolla hammaslääkärissä ja poistaa yksi hammas, mutta muuten on mennyt ihan positiivisissa merkeissä. Puhe on kuitenkin sujunut, vaikka hammas puuttuukin. No, kieli joskus vähän sukeltaa siihen tyhjään koloon nyt, mutta eiköhän se tästä. Meillä oli lauantaina tuolla Ryttylän kirkossa tämä mainittujen kristittyjen kanava. Ja se oli tosi rohkaiseva tilanne siinä. Oli kirkko niin täynnä, että oli siellä urkuparvallakin istu loput, että se oli tosi semmoinen innostava hetki. Kyllä. Tuleeko sulle kansanlähetyspäivät? Onko ne kansanlähetyspäivät, jos ei saa koko viikko olla vai olisiko pelkkä viikonloppu riittänyt? No, mulla on tietysti jäänyt monta vuotta kansanlähetyspäiviä myös väliin, kun olen asunut tuolla Euroopan puolella. Niin ainakin 10 vuotta sillä, että en ole täällä ollut. Mutta nyt viime vuosina, kun on täältä Suomesta käsin tehty työtä Itä-Eurooppaan, niin kyllä me aina kalenteriin varataan kansanlähetyspäivät, että tavallaan niin kuin sen ympärille muodostuu meidän vuosikalenteri. Aina ei olla oltu talkooleirillä, mutta että on ollut paljon myös semmoisia
kansanlähetyspäiviä, että on oltu vaan tämä viikonloppu. Mutta tässä muutama vuosi sitten meillä oli niin kova pula talkoolaisista, että sitten myös työntekijät alkoi tulla talkoisiin. Ja nyt siinä on ollut tämmöinen positiivinen käänne, että on tullut paljon nuoria mukaan. Mahtavaa. Mitä nämä päivät on sulle antanut? Mikä on ollut se tämän viikonlopun ja tämän viikon anti? No varmaan henkilökohtaisesti. Tietysti se sytyttää, kun monta tuhatta ihmistä laulaa yhdessä Jumalan kunniaksi. Se on aina semmoinen niin kuin hetki, mistä tulee paljon iloa. On ollut paljon hyviä puheita. Ja sitten myös se on mulle aina ollut suuri rohkaisu täällä, kun tapaa, voi sanoa ihan kirjaimellisesti, satoja tuttuja, jotka tulee puristamaan kättä. Ja monet niistä sanoo, että on muistanut mua ja mun vaimon rukouksin. Ja se on, siinä tulee aina se tunne, että me ei olla tässä yksin, vaan meitä on tässä suuri joukko. No, mitä sun ensi syksyyn kuuluu? No meillä on, nyt kun tässä pidetään ensin kesälomat, niin sitten meillä on syksyllä tuolla Puolassa Puolan luterilaisen kirkon raamattukoulun ja lähetyskoulun tämmöinen sieluhoito- ja terapiaseminaari, mitä mun pitäisi mennä vaimoni kanssa sinne vetään. Se on semmoinen vähän niin kuin uusi asia meille, että me ei olla avioparina koskaan tämmöistä tehty. Mutta näistä entisistä kommunisti- ja sosialistimaista on tullut tämmöisiä pyyntöjä. Ja tämä tämmöinen sieluhoidollinen koulutus on ehkä vähän niin kuin semmoinen uusi osa-alue. Ja siinä me nyt sitten on tämmöinen, voisiko sanoa, otetaan ensiaskeleita, että meidän pitäisi syksyllä siellä Etelä-Puolassa tämmöinen seminaari järjestää. Ja siitä se sitten se vuosi lähtee rullaamaan, että vähän se vaihtelee, mutta ehkä noin yksi, sanotaan, että ehkä niin kuin yksi ulkomaan työmatka per kuukausi. Joskus saattaa olla parikin, mutta se siellä idän mailla se sitten varmaan aika paljon menee. Muistetaan näitä rukouksin. Miten tämä avautui? Totta kai sanoit, että pyyntöjä tuli, mutta miten tämä sieluhoitokoulutus avautui teille? Ja varmaan olet kiitollinen, että saa nimenomaan avioparina sitä työtä tehdä. No se on ollut meillä pitkä polku. Varmaan mun vaimoni, hän on opiskellut näitä teemoja avoimessa yliopistossa. Että hänellä on siinä enempi koulutusta. Ja sitten mä muistan, mua kosketti semmoinen tilanne kerran. Oli yhdestä entisestä Itä-Euroopan maasta nuori nainen, joka osallistui tämmöiseen sieluhoidolliseen viikonloppuseminaariin. Ja hän sanoi siinä seminaarissa, että jos hänen kotimaassaan sanoisi ääneen vaikka seurakunnassa, että mä tarvin sielunhoitoa tai terapiaa, niin ihmisten reaktio olisi se, että joo, sä tarvit sitä, koska sä oot hullu. Ja hän käytti tätä sanaa hullu. Ja se jotenkin mua kosketti. Ja mä ajattelin niin, että se tulee siitä ateistisesta, kommunistisesta taustasta se ajattelumalli, että jos ihminen ei ole tuottava, niin sillä ei ole mitään arvoa. Ja se oli ehkä yksi semmoinen pieni kipinä. Sitten on ollut näissä maissa, missä kristittyjä vainotaan, niin meitä on pyydetty puhumaan erilaisista teemoista ja myös näihin vähän niin kuin tämän sieluhoidolliseen suuntaan liittyvistä asioista. Ja se on ollut yksi tällainen, missä me ollaan niin koettu, että ehkä siinä on joku uusi mahdollisuus. Ja sitten myös se mun tämmöinen oma, voisiko sanoa, sisäinen särkyminen. Mä olin monta vuotta meidän lähetyksen rekkakuski ja ajoin näissä entisissä Itäblokin maissa. Ja näin monia sekä kauniita ja hienoja asioita, että sitten myös paljon pahaa. Jugoslavian sodat ja tämä rikollismaailma ja kaikki se, mitä siellä oli. Ja tuli itsellekin myös sellaisia vaikeita tilanteita, että joskus on joutunut ryöstön kohteeksi. Ja niistä sitten muodostui tämmöisiä traumoja, joita jouduin sitten itse käymään läpi. Ja sitä kautta ehkä mun niin kuin tietyllä tavalla silmäni avautui ajatteleen tai niin kuin näkeen ihmisiä ihan uudesta valosta. Että jos on elämässä tullut haavoja, niin ne ei välttämättä korjaannu sillä, että tehdään vaan lisää töitä, vaan että niitä täytyy niin kuin käydä läpi. Niin ehkä tämmöisistä taustoista se sitten on meille niin kuin muodostunut semmoinen ajatus, että näihin pyyntöihin me halutaan vastata sillä lailla, kun Jumala sitten meille mahdollisuuksia suo. Kuinka paljon Jumala käyttää, jos nimenomaan tuommoisia ihmisten henkilökohtaisia elämän kokemuksia
vaikea on sanoa asioille syitä, että kun tulee joku vaikea asia elämässä, niin että no toi on sen takia ja Jumala on, tarkoittaa tuolla jotain, joskus se voi satuttaa, mutta kuinka paljon sä ajattelet, että niin kuin Jumala voi tämmöisiä käyttää, niin kuitenkin sanoit, että nyt sekin on avannut sun silmiä, että tämä työmuoto on tärkeä. Kyllä mä uskon, että se niin kun ihminen kokee jonkun, on se sitten vaikka burnout tai jonkun tragedian elämässä tai jonkun vakavan sairauden, niin se niin kun tekee ihmisen kykeneväksi osoittaa empatiaa ja sympatiaa toista kärsivää ihmistä kohti. Ja se ajatus, mikä siellä Raamatussa on, että onko se siellä korintolaiskirjassa, että me voimme lohduttaa muita sillä lohdutuksella, millä me olemme itse tullut lohdutetuiksi. Eli jos mun elämään sallitaan joku kärsimys ja mä saan sitten siihen Jumalalta lohdutusta ja apua ja muilta kristityiltä, niin sitten mä voin sillä samalla lohdutuksella olla lohduttamassa muita, jotka kärsii. Ja ehkä tässä länsimaissa ajattelussa me niin kuin haluttaisiin ulkoistaa kärsimys, että se kuuluu johonkin kauas, mutta kärsimys on kuitenkin osa elämää ja kaikki me tavalla tai toisella joudutaan elämän matkan aikana myös kohtaan kärsimyksiä. Ja varmaan sen huomaa niin tuossakin työssä niin kuin yhä useammin se, että se ei todellakaan ole mitään hulluutta, niin kuin siellä ateistisissa maissa sanotaan, vaan yhä useampi ja varmaan aika moni joutuu niin kuin pitää sisällä, että pyrkii osoittamaan se, että kyllä mäkin olen niin kuin vahva ja muuta. Tarviiko ihmisen olla aina vahva? Ei tarvi. Mäkin varmaan aika monta vuotta mun elämästäni, niin kuin mun se elämän asenne oli sillä, että jos jostain tulee jotain ahdistusta tai vaikeutta, niin tehdään vaan lujemmin töitä. Ja kun tulee tämmöisestä yrittäjätaustasta, että mun vanhempani oli yrittäjiä, niin se niin kuin jo tavallaan tulee sieltä lapsuudesta se ajattelumalli, että työtä tekemällä kaikki asiat järjestyy. Mutta kaikki asiat ei järjesty sillä, että tehdään pidempää päivää. Ja mä uskon niin, että se tekee ihmiselle niin kuin jossain mielessä hyvää, että se saa olla myös heikko. Ja sillä ei tarvitseva, että se tarvii yhteyttä muiden ihmisten kanssa, koska kumminkin Jumala on meidät luonut niin kuin yhteisöön ja perheeseen, niin se, että se on kova ajattelumalli, jos me ajatellaan, että tässä pitää vain yksin pärjätä. Ja sitten kun me ajatellaan sitä ahdistusta yleisesti, niin nyt vaikka tämä Ukrainan sota, missä mekin kansanlähetyksenä ollaan tukemassa ukrainalaisia monella eri tavalla, niin se valtava kärsimys, mitä Ukrainan kansa kärsii tällä hetkellä, ja myös monet venäläiset joutuu kärsiin tämän sodan takia, niin jotenkin niin kun sitä ajattelee, että mitenkä sen kärsimyksen keskelle ja epätoivon keskelle voitaisiin viedä lohdutusta ja toivoa. Ja mä oon jotenkin ajatellut sitä psalmin paikkaa, missä psalmin kirjoittaja rukoilee, että Herra avartaisi siihen ahdistukseen tilan. Ja mä ajattelen sitä niin, että kun me rukoilemme, niin joskushan ahdistus voi lähteä ihan kokonaan ja se niin kun joku asia ei enää meitä sitten vaivaa. Mutta kumminkin me ollaan maailmassa, jossa on paljon ahdistusta, niin me voidaan rukoilla sitä, että Jumala sen ahdistuksen keskelle avartaisi meille sen tilan, jossa meillä olisi ilo, rauha, vapaus ja toivo. Ja tämä on varmasti se, mitä me halutaan sitten myös näihin vaikeisiin tilanteisiin olla viemässä. Mahtava ajatus. Jos vielä palataan näihin kansanlähetyspäiviin, ollaan täällä ihan loppukahinoissa, taisi tuossa tulla äsken loppulaulukin, niin juurikin näissä hetkissä, mitä ihmisille tulee vaikeita hetkiä, niin tämmöisen iso juhla, kristityt kokoontuu yhteen, niin varmaan tämäkin on ja voi olla auttamassa niissä hetkissä, eikö? Kyllä, koska se sitten kun tuhannet ja tuhannet ihmiset tulee yhteen Jumalan sanan ympärille ja luetaan yhdessä ja rukoillaan, ylistetään Jumalaa ja monen sukupolven voimin,
että on ihan pieniä vastasyntyneitä vauvoja, lapsia, nuoria, teini-ikäisiä, aikuisia ja vanhuksia, että me ollaan tässä yhdessä, niin se on varmasti semmoinen rohkaiseva ilmapiiri meille kaikille. Ja se, että siinä saa niin konkreettisesti kokea sitä, että me ollaan yhtä perhettä. Jeesuksen opetuslapsina me ollaan kaikki samaa perhettä, niin se on se suuri asia. Kiitos Esko Mäkisoini. Ja kiitos myös Alajärven seurakunnalle siitä tuesta, mitä mä oon vaimoni kanssa saanut teiltä ottaa vastaan. Kiitos kaikista esirukouksista ja Jeesuksen runsasta siunausta teille kaikille. Jatketaan vielä kansanlähetyspäivien teemalla, kun haastatteluun saadaan Mikko Koppelomäki. No Mikko, miten sun juhlat on mennyt? No juhlat meni aika lailla välillä kavereita nähden ja tietenkin töissä ollessa, että mä niin tein tätä striimitekniikkaa. Miten sä oot siihen hommaan päätynyt? No siis, mä päätyin siihen hommaan aikanaan, että kun mä ekana olin tällä Raamattulinjalla. Ja sitten Raamattulinjan jälkeen tänne tuli semmoinen kuin medialinja, jossa mä oon oppinut nämä kaikki taidot, mitä mä siihen hommaan tarvihtin. Ja sitten mulle opetettiin kameroiden ajamista ja kaikkia tämmöistä, mitä audiovisuaaliseen mediaan liittyy. Ja sitten siinä meni oikeastaan sillä tavalla, että sitten mä oon rekrytoitu kansanlähetyspäiville aina opettelemaan tekemään lisää ja sitten mä oon vähän ollut hommassa mukana joka kesä. Onko se antoisaa hommaa? Tuntuuko se kivalta tavalta viettää kansanlähetyspäiviä, olla sieltä, sun hommaa se ei näe, ihmiset ei näe mitä sä teet, mutta kaikki näkee mitä sä teet sen tuloksen, mutta se, että kun sä oot siellä hommissa, niin sitä ei oikein näy. Mäkään en ole nähnyt mitä sä oot täällä tehnyt. No, ei se nyt sillä haittaa, vaikka ei itse ole siellä lavalla, koska mieluummin se olisi sillä tavalla, mieluummin mä oon siellä lavan takana tekemässä, että kaikkien nyt tarvitse nähdä mitä mä siellä puuhaan, mutta se on antoisaa siinä mielessä, kun on hyvä tiimi, jonka kanssa tehdään ja selkeät ohjeistukset ja on hyvä yhteishenki siinä, niin se on ihan antoisaa. Ja on kokenut, että pääsee laittaa omat lahjansa käyttöön, mitä on Jumalalta saanut. Toi on kyllä hieno seurakunnassa, että joku toinen olisi ihan kauhuissaan, kun joutuisi noita hommia tekemään. Mutta sä oot kala vedessä, sulla tuntuu toi asia ja saat palvella seurakuntaan, niin se on susta hienoa. Joo, kyllä mä sanoisin, että se on ollut ihan semmoinen, että on omalla paikallaan niin sanotusti. Mm. Että mä oon aina ollut tämmöinen, että tekniikkaan liittyvät laitteet kiinnostaa vaan paljon ja miltä se tuntuu, kun löytää, että tää on mun juttu? Minkälainen olo siitä tulee? No alkuun oli semmoinen, että teenkö mä nyt tätä oikein, mutta sitten kun alkaa kuulemaan muilta ihmisiltä, miten hyvin mä oon tehnyt hommani, niin kun kuulee satunnaisesti kehuja välillä, kun meillä kuulokkeet päässä ollaan ja keskustellaan toistemme kanssa siinä ja joku sanoo, että vähän sä Mikko veät hyvin ja sitten mäkin yritän sanoa, että jos joku tekee tosi hyvin jonkun jutun, niin kehon myös takaisin ja näin, niin kyllä se ihan mukavalta tuntuu, että joku tunnistaa, että hei, tämä jätkä osaa tehdä oikeasti hommansa. Ja varmaan toi on tärkeää niin kuin seurakunnassakin, että kun palvellaan Jeesusta, niin saa kuulla myös kanssa seurakuntalaisilta sen, että hei, toi sun panos on merkittävä. Mikä rooli sillä on sun mielestä? Niin, mikä rooli sillä on? Että saa kehuja. No, totta kai se on toissijainen, että ensinnäkin se, että tekee oikean asian eteen työtä, mutta on se aina semmoinen, että kun ihmiset tunnistaa, että on tehnyt jotakin oikein, niin kyllä se motivoi tavallaan jatkamaan vähän eteenpäinkin. Näin siis Mikko Koppelomäki. Otetaan vielä tähän ohjelman loppuun muutama tiedotusasia. Sadonkorjuun Tuomas Messu sunnuntaina 25.8. kello 18 Alajärven kirkossa. Liturgina Mari Pulkkinen, puheenpitäjä Juha Särkijärvi, musiikissa lunastusjohtajanaan Petri Lakaniemi, lisäksi Marjo Salmenautio ja Kimmo Niskala. Messun jälkeen kirkkokahvit seurakuntatalolla. Alajärven kirkossa ei siis järjestetä sunnuntaina 25.8. kello 10 messua, vaan Sadonkorjuun Tuomas messu kello 18. Ja tämän lisäksi hiljaisuuden retriitti Haapaniemessä 21.–22.9.
Tiedustelut ja ilmoittautuminen Marja-Terttu Akon Niemi 044-327-1119. 044-327-1119. Eli tällaisia tiedotusasioita. Ja sen pitemmittä puheita tällainen oli tämänkertainen Kotikirkon kanava, joka on Alajärven seurakunnan ohjelma. Minun nimeni on Panu Malkasilta. Palataan asiaan taas ensi viikon torstaina kello 17, jos luo ja suo. Erittäin paljon siunausta. Moikka!